Jos olet eläkkeellä ja sinulla on pitkäaikainen sairaus tai vamma, joka vaikeuttaa pärjäämistä arjessa, sinulla voi olla oikeus eläkettä saavan hoitotukeen. Käydään läpi, mistä tässä tuessa on kyse, kenelle tuki on tarkoitettu ja miten sitä haetaan. Eläkettä saavan hoitotuki on rahallinen tuki, jonka tavoitteena on helpottaa vammaisen tai pitkäaikaisesti sairaan eläkkeensaajan elämää, toimintakykyä, kuntoutusta ja hoitoa. Tuen tarve ja määrä arvioidaan aina yksilöllisesti hakijan kokonaistilanteen perusteella. Tuki voidaan myöntää joko määräajaksi tai toistaiseksi. Hoitotuen saaminen edellyttää, että sinulla on lääkärin toteama vamma tai pitkäaikainen sairaus, jonka vuoksi toimintakykysi on heikentynyt vähintään vuoden ajan. Käytännössä tämä tarkoittaa vaikeuksia huolehtia itsestä ja selviytyä arjen toiminnoista. Hoitotuen saaminen edellyttää myös avun tarvetta henkilökohtaisissa toiminnoissa, kuten peseytymisessä, pukeutumisessa ja kommunikoinnissa, tai muistuttelua ja silmälläpitoa esimerkiksi lääkkeiden ottamisessa. Käydään läpi hoitotuen tasot ja määrään vaikuttavat asiat. Hoitotuki on porrastettu 3 tasoon avun tarpeen ja kustannusten mukaan. Tasot ovat perus, korotettu ja ylin hoitotuki. Sairaudesta tai vammasta voi aiheutua myös erityiskustannuksia, jotka voivat vaikuttaa tuen määrään. Tällaisia kustannuksia ovat esimerkiksi kotipalvelun, tukipalveluiden tai kotisairaanhoidon kustannukset, palveluasumisesta aiheutuvat hoiva- ja kodinhoitomenot, kuntoutuksesta aiheutuvat kustannukset sekä sairaanhoito- ja lääkekulut. Erityiskustannusten tulee olla toimintakykyä heikentävästä sairaudesta tai vammasta aiheutuvia. Niiden tulee olla myös ylimääräisiä ja jatkuvia. Tämä tarkoittaa sitä, ettei näitä kustannuksia ole ollut ennen sairastumista ja että ne jatkuvat vähintään 6 kuukauden ajan. Kustannusten tulee olla myös tarpeellisia, esimerkiksi erilaisten palveluiden hankkimista tai lääkeostoja varten. Erityiskustannukset ovat myös sellaisia, joista hakija vastaa itse eikä saa muualta korvausta niihin. Käydään seuraavaksi läpi, miten hoitotukea haetaan. Hoitotukea voi hakea Oma-Kelassa tai lomakkeella eläkettä saava hoitotuki. Hakemuksen liitteeksi tarvitaan lääkärin laatima C-lausunto, joka on enintään 6 kuukautta vanha. Myös B-lausunto voidaan hyväksyä, jos siinä on riittävät tiedot, eli esimerkiksi henkilökohtaisen avun ja ohjauksen tarve. Hoitotukihakemus kannattaa täyttää huolella ja perusteellisesti, jotta hakijan tilanteesta saadaan kattava ja tarkka selvitys. Pelkästään lääkärilausunnossa kerrotut asiat eivät riitä tuen myöntämiseen, sillä päätös tehdään aina yksilöllisesti hakemuksen ja lääkärilausunnon perusteella. Hakemukseen tulisi kuvata, minkälaista avun tarvetta sairaus aiheuttaa ja miten heikentynyt toimintakyky vaikeuttaa selviytymistäsi arjessa. Hakemuksessa kannattaa siis kertoa omasta arjestasi, toimintakyvystäsi ja kotioloistasi yksityiskohtaisesti. Hakemuksen täyttämiseen voi pyytää apua myös lähiomaiselta tai Kelasta. Jos hakemuksessa on ilmoitettu sairaudesta aiheutuvia kustannuksia, käsittelijä pyytää lisätietoja, jos hän arvioi, että kustannukset voivat vaikuttaa tuen määrään.
Tulot ja omaisuus eivät vaikuta hoitotuen saamiseen, eikä hoitotuki vaikuta Kelan muihin etuuksiin.